äsken tuosta lehdestä tuossa juttelin, niin ei tullut sanottua edes rauhaa, vaikka on niin pitkä kuin on nähty. Minkäslainen tipotin tämä on? Kerta kaikkiaan. Tämähän on niinku riikin kukon pörssistä tai... Eikö se nyt ole hyvä? Eikö teillä ole ruuvimeisseliä tässä kaupungissa? Ei, onko se kuuluu näin, kato. Joo. On niitä monenlaisia hommia. Katon nyt. Olen mä monta mikkiä nähnyt, mutta en mä tämmöstä on. Tää on niinku siihen aikaan, kun me tulin uskoon tuo emäntäni kanssa, hän tietysti tuli ensiksi, niin kuin hän pyrkii aina vähän olemaan ensiksi. Niin, siellä Lapualla vieraili silloin sellainen saarnamies kuin Uno Lahtinen, on nyt Amerikassa asustaa eläkepäiviä Floridassa. Niin hän sanoi jostakin kristityistä, kun ne ei hänen mielestään ollut oikein hengellä terästettyjä, niin sanoi, että ne on semmosia tuuliviirikristittyjä. Tää on vähän nyt tuuliviirihommaan. Toivotaan, että täällä tänä iltana nyt sitten ei kuitenkaan olisi tuuliviirikristittyjä. Ja jos olisi, niin niistä tulee todellisia kristittyjä, joita ei viskellä kaikista tämän maailman opintuulissa, vaan että voi palvella elävää Jumalaa hänen sanansa mukaan. Siitä onkin jo vierähtänyt hetki aikaa, kun me täällä Lahdessa oltiin. Mä en edes muista, koska me olimme, taitaa olla puoli vuotta, viime talvena, no niin. Ja sen jälkeen tietysti meillä on ollut monta kokousta lähellä ja kaukana. Mutta kaikkein iloisin ja suloisin asia on se, että olemme saaneet nähdä tuhansien ihmisten etsivän Jumalaa. Eikä ainoastaan etsivän, mutta myöskin löytävän ja kokevan pelastuksen. Missähän meillä oli hiljattain kokous? Tuli semmoinen ehkä vähän yli 30 ikäinen mies, oikein komea, friski, nuori mies. Tuo rukousjono, ja mä kysyin, no mitä sinä odotat Herralta? Hän sanoi, minä haluaisin saada lisää voimaa. Että minä tulin uskoon 3 kuukautta sitten. Ja sitten mä odotin, että hän tietysti sanoi, jossakin kokouksessa. Ja hän jatkoi sitten ja sanoi, minä kuuntelin kasettia, ja minä tulin uskoon, ja nyt minulla on ollut 3 kuukautta uskossa. Ja nyt 3 kuukauden kuluttua tuli kokoukseen saamaan lisää voimaa. Jumala toimii lähellä ja Jumala toimii kaukana. Ja hän toimii Pyhän Hengen voiman kautta. Tämän, mistä tämä Martti äsken mainitsi, tämä mies, hän oli ja sellainen nuori mies, olisiko ollut 30 yllä. Meillä oli kokous tuolla Nokialla torstai-iltana. Tuli rukousjonoon. Mä kysyin, mitä sinä odotat Herralta? Hän sanoi, että minä haluaisin saada voimaa ja sitten, että minä pysyisin tässä uskossa. Ja sitten hän jatkoi. 2 viikkoa sitten minä katson TV:tä, kun tuli se ohjelma silloin 10:00. Ja sanoi, että minä pelastuin ja täytyin Pyhällä Hengellä. Ja sanoi, että sitten kun minä kävelin sen jälkeen Hämeentiellä Tampereella, niin sanoi, että minä olin aivan niin kuin humalassa, niin kuin toisessa maailmassa minä menin siellä kadulla kävellen. Sellainen voima oli hänen yllänsä. Ajattele, miten Jumala toimii. Yhden sieltä, toisen täältä, yhden tuolta, yhden läheltä, yhden kaukaa. Mutta ihmiset vain pelastuu. Ja mikään mahti ei pysty estämään sitä. Ne vain pelastuu. Ne vain tulee uskoon. Ne vain löytää Kristuksen. Kun ne joutuu kosketuksiin evankeliumin sanan ja Pyhän Hengen voiman kanssa. Ne on nämä 2 tekijää, jotka vaikuttaa sen, että ihmiset pelastuvat. Se on Jumalan henki, joka vetää ihmisiä Jeesuksen luokse. Ja Jumalan sana, joka pelastaa ja uudesti synnyttää ihmiset sitten Pyhässä Hengessä. Torstaina meillä tuli Turusta Turun lehden erikoistoimittaja, joka oli Sadattiakin haastatellut siellä 2 kertaa aikaisemmin ja nytkin hänestä teki jotakin. Ja halusi kysellä näitä asioita ja viikon päästä sitten tietysti tulee heidän lehteensä sitä juttua. Niin hän kertoi sitten, että hänen äitinsä, perhekuntalaisensa, hän äitinsä oli jo vanhempi ihminen, ja niitä ystäviä sitten, ketä niitä oli ollut, olivat seuranneet sitä TV-ohjelmaa. Ja sanoi, että
Hänen äitinsä alkoi sitten itkiä kamalasti. Ja tietysti mun tuli paha olla, että no miksi hänen vanha äitinsä nyt sitten itkee. Ja mä kysyin, no mitä varten sinun äitisi nyt sitten alkoi sillä tavalla itkiä. Niin hän sanoi, että minun äitini alkoi itkiä, koska isäni on hiljattain kuollut. Ja äitini alkoi ajattelemaan, että ei isä, hänen miehensä, ei varmaan päässytkään taivaaseen, sillä eihän hän ollut koskaan kokenut mitään uudesti syntymistä, eikä mitään tiennyt uudesti syntymisestä. Ja sitten hän oli jatkanut itkuansa tämä vanha nainen ja sanoi, ja enkä minäkään varmaan pääse tällaisena taivaaseen, enhän minäkään ole uudesti syntynyt. Ajattele, on ihmisiä kaikkialla, jotka kaipaa ja ikävöi Jumalaa, rukoileekin jotkut melkein elämänsä Jumalaa, mutta eivät tiedä pelastuksesta. Eivät ole uudesti syntyneet Raamatun mukaan. Eivät ole koskaan saaneet pelastusvarmuutta. Ja ihmisenhän täytyy pelastua, että hän pääsee taivaaseen. Ei tieto siitä vie taivaaseen, että tietää, että taivas on olemassa. Ei se vie taivaaseen. Eikä vielä se, että usko, että taivas on olemassa. Ei se vielä vie taivaaseen. Kyllä minä tiedän, että Siperia on olemassa. Tiedän varmasti, että Siperia on olemassa. Mutta ei se tämä, että minä tiedän, että se on olemassa, niin ei se vie minua Siperiaan. Ja että minä uskon, että Siperia on olemassa, ei se vie minua sinne talvella 60 asteen pakkaseen. Ei varmasti. No monta muuta paikkaa, jonka minä tiedän, että varmasti on. Minä tiedän varmasti, että on olemassa Egypti ja Kairo. Mutta ei se vie minua sinne. Minun on lähdettävä, jos mä aion mennä. Kyllä ne on pyytäneet minua Egyptiin puhumaan, mutta taitaa olla viisainta, ettei tällä kertaa lähde. Niin. Kyllä se nyt ainakin toistaiseksi saa olla. Katsotaan, miten ne sankarit siellä selvittelee omat asiansa ensiksi. Ihminen ei sillä, että hän tietää, vielä ole perillä, vaan se, että ihminen lähtee tielle ja menee perille. Vasta sitten hän joutuu perille. Ja tässä se onkin Suomessa tämä vaikeus. Kun suuri osa ihmisistä uskoo, että Jumala on, taivas on, kadotus on, Raamattu on, uskoo, että Jeesus on kuollut. Ja oikein tiedon perusteella ne uskoo sen, mutta eivät ole kokeneet uudesti syntymistä. Eivät ole astuneet tielle. Eivät ole kokeneet anteeksi antamuksen suloista, lepoa ja rauhaa, minkä ihminen saa silloin, kun hän kokee pelastuksen ja uudesti syntymisen. Minä tapasin yhden Tampereen suuremmista liikkeenjohtajista tässä yhtenä päivänä. Hän kertoi, että eräs suurliikemies oli siellä hänen liikkeessään käymässä, asioimassa noin. Niin tämä, siis ei uskovainen, niin tämä oli kertonut, että me koko perheenä seurattiin Helsingissä sitä TV-ohjelmaa. Ja tämä rikas, vaikutusvaltainen herra oli sanonut, että me itkimme koko perheenä siinä television ääressä ja me sanoimme toisillemme, tuota mekin tarvitsisimme. Ajattelen, mikä kaipaus on ihmisillä. On vaikutusvaltaa, on rahaa. On palatseja, missä asua. On mahdollisuus matkustaa joka kesä perheineen ja yksin tai kaksin ulkomaille lomakeskuksiin. Mitä vain, rahalla. Ja sitten kun jonakuna päivänä kuulee ensi kerran elämässään uudesti syntymisen, pyhällä hengellä täyttymisen, sen tuoman ilon ja rauhan, toteaa, että tuotahan mekin kaipaisimme. Tuotahan mekin kaipaisimme. Jokainen ihminen kaipaa sisimmässään Jumalaa. Mutta kun ihmiset ei tiedä oikein, miten tullaan, niille ei ole sitä henkilökohtaisesti kaikille koskaan sanottu, niin ihminen on jäänyt vaan sinne loitolle ja etäälle näistä asioista, vaikka sisällä on kaipuu, mutta ei ole osannut lähteä etsimään, eikä osaa lähteä etsimään, kunnes jonakuna päivänä Jumala voi johdata ihmisen tielle, jonkun uudesti syntyneen, pelastuneen, Jeesusta rakastavan ihmisen, joka osaa kokemusperäisesti kertoa ihmisille ja ihmiselle, mitä pelastus on ja miten minä olen sen kokenut ja miten minä olen sen Raamatusta nähnyt.
Ja silloin tuo toinenkin. No sittenhän minäkin haluan tuota. Näinä päivinä on ollut lehdessä varmaan melkein yli koko valtakunnan kirjoituksia. Minäkin olin tässä joku päivä sitten siellä Ellivuoren hotellissa siellä Tampereen ja Vammalan välillä puhumassa lehtimiehille näistä asioista. Ne oli kutsuneet minut sinne kertomaan tästä työstä. Mutta sitä ennen siellä oli käynyt toisenlaisia miehiä. Nyt ei ollut herroja. Ne lehtimiehet oli herroja, siellä oli ihan huippumiehiä. Mutta minähän olen vaan Härmästä Rajalan paimenpoika. Niin, tervasinkin yhtenä kesänä housunikin, että ne kestää syksyyn asti. Ja niin kuin koppa kuoriaan, niin minä sitten hyppin näissä tervatuissa housuissa sen kesän kulin. Että ei nyt niin kovin mahtavaa tämä minun sukuni ole. Mutta ennen siellä minulla oli ollut suuria herroja, mahtavia herroja. Se oli piispain kokous samassa hotellissa. Ja nehän on taas komeita miehiä ja lähtöisin vähän paremmista olosuhteista kuin jostakin karjapaimenesta. No joo. Minulle lähdettiin, nyt me tultiin Saksasta Albon kanssa, niin tuli, kun tulin kotiin, niin tuli kirjeitä. Ihmiset lähetti sitten lehtileikkeleitä, jossa kerrottiin yhtä ja toista, mitä täällä on sitten viikon aikana tapahtunut. Se on muuten mielenkiintoinen asia, että ihmiset näin ajattelee ja lähettelee näitä uusia asioita. Niin, ja sittenhän mä sain käteenikin jostakin tuolta, kun ostin lehden, niin näin valokuvia. Niin siellä oli niin hämmästyttävää tekstiä siellä piispain kokouksessa puhuttu. Minä en loukkaa, ettei kukaan väärin käsitä, mutta kun tämä on nyt koko kansan luettavana ollut, niin minä vaan ihmettelen. Tämä meidän arkkipiispamme, mehän olemme muuten kirjeitse hyviä ystäviä olleet, ja hän on aina lehtihaastattelussakin antanut hyviä lausuntoja tästä herätyksestä ja näin, eikä koskaan ole loukannut minua missään tilaisuudessa. Mutta siellä piispain kokouksessa hän antoi semmoisia lausuntoja lehdistölle. Ja tietysti ne oli tähdättynyt siis ehkä minuun, vaikka ei nimiä sanottu siinä. Että helluntailiikkeessä on tällaista niin kuin virhettä, että me yritämme käännyttää ihmisiä. Yritämme käännyttää ihmisiä. Sanoo, että helluntailaisten kanssa ei tule yhteistyötä kirkon ja helluntailaisten kesken, koska meillä kirkossa ei ole käännytystyötä ja helluntailaiset yrittää käännyttää ihmisiä. Ja sitten hän sanoo merkillisen sanan, joka sotii koko Lutherin opetusta vastaan. Olettehän te nyt Lutherin opetuksesta lukeneet ja sen hänen taisteluistaan ja pakomatkoistaan ja piiloreissuistaan ja vaikeuksistaan. Niin hän sanoo, että ortodoksien kanssa, siis näiden katolisten kanssa, luterilainen kirkko voi olla yhteistyössä, koska me kummakkaan emme yritä käännyttää ihmisiä. Voi hyvänä. Miten tällä tavalla voi menetellä? Minkä tähden olla pappi? Miksi olla piispa? Miksi olla rovasti? Miksi kirkkoherra? Miksi kappalainen? Miksi asossori? Miksi diakoni? Jos ei kerran yritä käännyttää ihmisiä. Minkä tähden? Ja minkä tähden ihmiset yleensä pitää semmoista massaa yllä tässä maassa ja maksaa miljoonia, kymmeniä miljoonia, kymmeniä miljoonia vuodessa kirkkolaitosten kaiken toiminnan ylläpitämiseen, jos ei kerran yritetä ihmisiä käännyttää? Antakaa te viisaamat vastaus, mutta minä olen ihan ällikällä lyöty. Minä nyt olen luullut, että kaikki, jotka kerran on saarnamiehiä tai pappia tai evankelistoja tai piispoja, niin minä olen luullut, että kaikki yrittää voittaa ihmisiä Jumalalle ja käännyttää niitä. Näin minun on ajatellut. Ja nyt minut pudotettiin tuolta pilvistä maan päälle, että kolahti oikein. Tosi asioihin. Jos ei kukaan ihminen käänny ja tule uskoon, uudesti synny, pelastu, koe Jumalan elämää, niin ei yksikään ihminen tule sisälle Jumalan valtakuntaan. Se on niin mahdotonta kuin ikipäivinä mahdotonta voi olla, että kääntymätön ihminen voisi tulla sisälle taivasten valtakuntaan. Se ei käy yksinkertaisesti, se on mahdottomuus.
koska Jeesus on sanonut Johanneksen 3. luvussa. Ellei ihminen uudesti synny ylhäältä, hän ei voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Sehän on Jeesuksen oma sana. Ellei ihminen uudesti synny ylhäältä, hän ei voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Ja Jeesus sanoi näin. Ei kukaan voi tulla minun tyköni, ellei isä vedä häntä. Jumalan henki vetää syntistä ihmistä Jeesuksen luokse. Ja ellei Jumalan henki vedä ja kutsu, kukaan ei voi tulla Jeesuksen tykö. Ja kun Jumalan henki vetää ihmistä Jeesuksen tykö, niin ihminen Jeesuksen edessä ja Jumalan kasvojen edessä ratkaisee, ottaako hän vastaan Jeesuksen Kristuksen omakohtaisena pelastajana ja vapahtajana vai hylkääkö hänet. Ja Raamattu sanoo niin selvästi Johanneksen 1:12. Kaikille niille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi oikeuden tulla Jumalan lapsiksi. Tässä käännöksessä, mikä minulla tässä on, tämä on nuorempi, sanotaan, mutta kaikille niille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi voiman tulla Jumalan lapseksi. Näin on kirjoitettu. Ei kukaan voi tulla pelastukseen ja taivaaseen, ellei ota vastaan Jeesusta Kristusta henkilökohtaisena vapahtajana. Se on mahdottomuus. Jeesus sanoi näin. Minä olen tie, totuus ja elämä. Siis Jeesus on tie, hän on totuus ja hän on elämä. Mutta tiellehän täytyy tulla. Ei se, että tie on olemassa, ei se vielä vie mihinkään. Me tulimme Kangasalta tänään tänne. Onhan Tampereen ja tämän Lahden välillä tie ollut varmaan monta vuosisataa. Ensin polkuja, sitten ensin lehmät ja polkuja niin edespäin ja lopulta asfalttia ja niin. Kyllä siinä tie on ollut. Se on se kartallakin. Mutta ellemme me tulleet tälle tielle ja lähteneet tätä tietä tänne Lahteen päin, niin me olisimme yhä vieläkin Kangasalla siellä Kirkkojärven rannalla. Se, että tie on olemassa, se ei vielä tuonut meitä Lahteen, vaan se, että me astuimme tälle tielle, ja kone lähti tietysti vetämään, kun ei tarvinnut kävellä. Me ei ole tultava, eikö totta? Jeesus on tie, totuus ja elämä. Ei kukaan voi tulla taivasten valtakuntaan, ellei hän astu tielle ja lähde seuraamaan Jeesusta kohti Jumalan taivasta. Hän on totuus. Ja hän on elämä. Mitään jumalallista elämää ei ole olemassa ulkopuolella Kristuksen Jeesuksen tämän maan päällä. Raamattu sanoo kyllin selvästi efesolaisille, mitä me olimme ennen pelastusta. Me olimme kuolleet rikoksimme ja synteihimme. Kääntymätön ihminen on kuollut rikoksiinsa ja synteihinsä. Ei hänellä ole jumalallista elämää, koska hän ei ole syntynyt pyhästä hengestä. Hän on kuollut Jumalan elämälle. Hänellä on tämä elämä tässä ruumiissa. Sielu ja ruumis ja siellä se sisäinen henki. Mutta hänellä ei ole uudesti syntymisen kautta saatua uutta jumalallista elämää, joka tulee uudesti syntymisen ihmeessä. Se puuttuu. Hän on kuollut Jumalan elämälle. Aivan yhtä lailla kuin tämä lehti tässä. Tämä on kuollut lehti. Onhan siinä painetta, mustetta ja muuta, mutta tämä on kuollut. Tämä ei elä. Se on lehti, se voidaan nähdä ja se on olemassa. Sitä voidaan lukia, sitä voidaan katsella. Mutta se on sittenkin kuollut. Yhtä lailla. Kääntymätön ihminen. Sitä voidaan katsella, se voi täällä kävellä, liikkua, tehdä työtä, se voi puhua, toimia, nähdä, kuulla, aistia. Mutta hän on sisäisesti kuollut
Jumalan elämälle, koska hän ei ole uudesti syntynyt ylhäältä pyhästä hengestä. Jeesus sanoo Johanneksen kirjeessä näin. Varas on tullut varastamaan, tappamaan ja tuhoamaan. Minä olen tullut, että teillä olisi elämä ja yltäkylläisyys. Huomaa, minä olen tullut, että teillä olisi elämä ja yltäkylläisyys. Mutta eihän sitä voi olla elämää, ellei ota vastaan elämän antajaa Jeesusta Kristusta omakohtaisesti. Sehän on käytännöllinen mahdottomuus. Täytyy avata sydän Jeesukselle. Täytyy hyväksyä hänet sydän juuriaan myöten juuri minun vapahtajakseni, juuri minun pelastajakseni. Sano, tässä Jeesus minä olen, syntinen, kuollut, avuton ihminen. Anna Jeesus minun syntini anteeksi. Pelasta minut Jeesus rakas, tässä olen. Ja kun ihminen näin köyhänä ja syntisenä ja avuttomana antautuu Jeesukselle Kristukselle ja antaa hänelle kaikki valtuudet, sinä saat tulla minun elämään ja tehdä minun elämäni kanssa, mitä sinä Jeesus tahdot. Tapahtuu ihmeitten ihmeitten ihme. Jeesuksen Kristuksen Jumalan pojan sovintoveri puhdistaa oman tunnon kuolleista teoista palvelemaan elävää Jumalaa. Jumalan henki tulee ja ihminen uudesti syntyy ylhäältä Jumalan lapseksi. Ja täällä sisäisessä maailmassa alkaa vaikuttamaan uusi elämä pyhän hengen kautta. Tämä uusi elämä vaikuttaa meidän ajatusmaailmaamme, meidän mielitekoihimme, meidän harrastuksiimme, meidän toimintaamme, meidän sanoihimme, vaikuttaa tulemiseen ja menemiseen, asioiden hyväksymiseen tai kieltämiseen. Uusi elämä vaikuttaa. Ja tämä uusi elämä vaikuttaa meidän suhteemme Jumalaan toisella tavalla kuin ennen. Ja uusi elämä vaikuttaa meidän suhteemme lähimmäisiimme toisella tavalla kuin ennen. Tämä uusi elämä, mikä pyhässä hengessä tulee, kun ihminen uudesti synnyttää, tekee täydellisen vallankumouksen syntisen ihmisen elämässä. Tämä on kaikki uudesti syntymisen seurausta, kun ihminen ottaa vastaan Jeesuksen Kristuksen omakohtaisena vapahtajana. Ja tämä, kun ihminen uudesti syntyy, se on aivan sama asia kuin kääntyminen. Sama asia kuin pelastuminen. Sama asia kuin tehkää parannus ja uskokaa evankeliumi. Sama asia kuin mielenmuutos. Apostolien tekojen toisessa luvussa, kun Pietari saarnasi helluntaipäivänä, niin hän sanoi, että tehkää parannus. Toisin sanoen se on sama asia kuin muuttakaa mielenne. Täytyy tulla mielenmuutos. Parannus. Parannus merkitsee, että me hylkäämme kuolleet teot. Ja alamme palvella elävää Jumalaa. Mutta ihmisellä itsessään ei ole voimaa hyljätä kuolleita tekoja, ellei hän saa Jumalalta uutta elämää. Luuletko sinä, että nämä kaikki Suomen kännikallet, että ne kaikki nauttii sitä hommasta, mitä ne tekee? Suomessa on vaikeasti alkoholisoitunutta ihmistä noin 250 000. Mutta sitten sellaisia, jotka ovat jo alkoholisoituneet, että ne on tullut riippuvaisuus suhteeseen alkoholista, niitä on toiset 250 000. Siis toisin sanoen jo 500 000 ihmistä on sellaista. Nyt niitä on eri asteisia. Niitä on yksi porukka, joka on jo veneen alla. Ja yksi porukka, joka on jo kuusikossa. Ja siellä römpivät niin kuin Pohjolan karhut. Mutta ne karhutkin tietää paremmin omat asiansa kuin nämä suomalaiset tietää. Sitten niitä on sellaisia, jotka jo kulkee hoitolaitoksesta hoitolaitoksiin. Yksi aste on semmoisia, jotka on suljettu jo kalterien taakse. Ja pyssymies sinne vartioon sitten. Sitten on yksi porukka, joka vielä jollain tavalla yrittää tehdä jonkinlaista työtä. Kulkee lääkäreissä ja terveyskeskuksissa ja syö yhtä ja toista antapussia ja muuta.
tablettia. Yksi porukka, jotka vielä jollain tavalla ovat kotona vaimoissa ja lastensa kanssa, mutta jotka ovat siinä äärirajalla, joko huomenna tulee ero tai ylihuomenna tai kuukauden kuluttua, mutta se jotenkin vielä siinä jollain tavalla menee. Sitten joka kolmas, pikkusen yli, on siinä asteella jo, että ne on jo joutuneet sulkemaan kotinsa oven ja jättämään vaimonsa ja jättämään lapsensa. Ja sitten lähteneet, mikä minnekin on lähtenyt, elelemään omaa elämäänsä ja millä tavalla kukin sitten elää. Tänä päivänä kaikki romahtaa. Ovet paukkuu ja matkalaukkua pakataan ja avioliittoneuvolassa juostaa ja psykiatrilla juostaa ja missä kukin käy. Ja sitten tulee päivä, jolloin mennään käräjätupaan. Ja siellä vieraat ihmiset ratkovat käräjätuvassa eläkkeiden suuruuksia, omaisuuden jakamista, kuinka paljon kummallekin, ja kuinka paljon maksetaan näille lapsille, ja kumpi saa nämä lapset. Ja siellä ollaan eri puolilla seinää kuuntelemassa sitten, kun siellä näitä asioita setvitään. Ja kun ne on setvitty, ja sitten alkaa se yksitoikkoinen harmaa arkipäivä. Ja pää viinaa täyteen kerta toisensa jälkeen. Tänään häpisi sitä ja huomenna häpisi sitä. Tänään esiintyy miljonäärinä, mutta sehän onkin jo konkurssin partaa. Sitten siitä vaan elämää eteenpäin, miten se sitten kun itse kullakin menee. Uskotko sinä, että nämä ihmiset todella nauttii tästä elämästä? Luuletko sinä tosiaan, että nämä ihmiset on onnellisia? Niin totta, kun minä tässä olen, ei yksikään ei ole onnellinen. Jokainen katuu sitä hetkiä, kun tälle tielle kerran lähdettiin. Mutta se, mikä on takana, se on takana, ja sitä ei voi siellä enää miksikään muuttaa, se jäi sinne vain. Anteeksi voitaisiin saada, mutta ei sitä voisi muuttaa. Nämä ihmiset ja kaikki muut, ne katuu, kerta toisensa jälkeen ne katuu, ne suree, ne harmittelee. Ja ne haluaisi, että kaikki olisi toisin. Mutta miksi se ei ole toisin? Siihen tarvitaan ihmisen ulkopuolelta tuleva voima. Ja tämä ulkopuolelta tuleva voima on pelastus Jeesuksessa Kristuksessa, joka tulee uudesti syntymisen ihmeen kautta. Ja silloin alkaa asiat muuttumaan. Tässä ei auta näiden ihmisten jalostamisessa. Niitä ei pysty jalostamalla jalostamaan. Se on mahdottomuus. Yksi ja toinen voi tapojansa muuttaa. Mutta uutta elämää ei voi toinen ihminen näille ihmisille antaa. Se tulee vain Jeesukselta, Kristukselta. Jumalan pojalta. Uudesti syntymisen ihmeen kautta. Nyt joku voi ajatella, kun minä näin paljon puhun tämmöisistä epäonnistuneista, kärsivistä, haavoittuneista, itkevistä ihmisistä. Että jotka, joilla kaikki on kodissa hyvin, ei ole tätä järkyttävää katastrofia vielä tapahtunut. Että no joo, mehän mennään tästä nyt sitten ilman muuta taivaaseen. Mutta ei. Jokaisen ihmisen täytyy uudesti syntyä. Hyvän ihmisen ja huonon ihmisen ja onnistuneen ja epäonnistuneen, rikkaan ja köyhän, oppineen ja oppimattoman. Kaikilla on yksi ja sama portti, Jeesus Kristus, ja Raamattu nimittää sitä ahtaaksi portiksi ja tietä, joka on sen takana, kaidaksi tieksi. Ja Jumalalla ei ole eri kastikunnille erilaista pelastusta ja eri tietä. Että tässä olisi professoreille oma pelastus ja oma portti, tässä akateemikoille. Tässä kulttuuri-ihmisille oma pelastus ja portti. Tässä laulajille ja poppareille ja rokkareille oma pelastus ja portti. Tuossa opettajakunnalle, jotka on kansan kynttilöitä, niille tässä oma portti taivaaseen. Ja tuossa talonpojille oma portti, se on vähän tuolla niin kuin syrjässä, vähän tuolla laitamilla. Ja sitten ne tavalliset känsäkouraiset lapiomiehet, jotka ei kaikki kansakoulua ehtinyt käydä, kun piti jo ojan kaivuun ja kasken polttoon, niin niille vähän täällä sitten vähän tällainen, täällä sivussa vähän näin. Sitten oma ahdasportti, josta ne sitten otetaan vähän, ettei tämä hienompi väki loukkaannu, niin Jumala ottaa täältä sitten tämä
rahvaan tuolta, kun ne savisaappaissa tulee, eikä ne osaa näitä hienoja kumarruksia eikä pokkauksia, niin ne täytyy ottaa vähän täältä näin. Ja sitten nämä toiset otetaan tästä vähän niin kuin tuolta vähän Senaatintorin kautta ja vähän sieltä noin. Niin. Tuolla näin nämä Suomen fabiaanit luulee tämän asian olevan. Mutta se ei ole niin. Oi Jumalan kiitos, että se ei ole niin. Oi Jumalan kiitos, että on jotakin, mikä on oikeudenmukaista tämän maan päällä. Jotakin, joka on täysin vanhurskasta ja oikeudenmukaista. Ja se on pelastus Jeesuksessa Kristuksessa. Pelastus on sama hänessä, yhdessä ainoassa miehessä. Hänen ristin kuolemassa ja ylösnousemuksessaan. Hänen sovintoverensa vuosi kaikkien ihmisten puolesta yhdellä kertaa. Ja se tarkoittaa sitä, että jokainen ihminen, joka haluaa tulla sisälle Jumalan valtakuntaan, hänen on astuttava tämän halveksitun, pilkatun, häväistyn, syljetyn, ristiinnaulitun Jumalan pojan kasvojen eteen. Ja otettava Kristuksen pilkka ja Kristuksen häpeä päälleen. Astuttava ulkopuolelle tämän maailman leirin. Kristuksen pilkkaa ja häpeää kantaen. Leirin sisäpuolella ei ole pelastuksen tietä. Kristus vietiin ulkopuolelle leirin. Ja ulkopuolella leirin hänet tapettiin ja ristiin naulittiin. Ja ulkopuolella leirin hän nousi ylös haudasta uuteen elämään. Ja jokainen Kristuksen seuraaja joutuu astumaan tämän maailman leirin ulkopuolelle. Kantamaan Kristuksen pilkkaa ja häväistystä, koska hän itse kulkee leirin ulkopuolella. Hänen seuraajansakin täytyy kulkea leirin ulkopuolella. Kristitty ei etsi tämän maailman ihmisten suosiota, eikä myötätuntoa, eikä päännyökytyksiä. Hän kumartaa elämän Herraa, Jeesusta Kristusta. Ja hän iloitsee siitä, että hänet on katsottu arvolliseksi kantamaan Kristuksen pilkkaa ja häväistystä. Hän iloitsee siitä, että hänet on katsottu arvolliseksi kulkemaan ulkopuolella leirin pelastettuna Jumalan lapsena, uudesti syntyneenä Jumalan lapsena. Tästä alkaa pelastus. Jos se kelpaa sinulle, tule mukaan. Jos ei kelpaa, niin mene teitäsi. En minä tätä tiedä, että sinulle niin kovin ihanaksi kuvaile, vaikka minä elän sen sielussani ihanasti, ihanempana kuin minkään muun tässä maailmassa. Mutta Kristuksen tiellä kulkeminen, se tuo häpeää, pilkkaa, ihmisten ylenkatsetta, halveksuntaa, sormella osoittelua, ivalauseita. Mutta Raamattu sanoo, jos meitä pilkataan meidän vanhurskautemme tähden, jonka me olemme lahjana saaneet, niin kirkkauden Jumalan henki lepää teidän päällänne. Halleluja! Ja minä mieluimmin kävelen tämän maailman leirin ulkopuolella, että Jumalan kirkkauden henki lepää minun päälläni, kuin sulautuisin yhteen tämän jumalattoman maailman leirin kanssa, kuolleen raadon kanssa, ja tulisin ja kadottaisin kerran sieluni. Mitä tämä maailman myötätunto ja hyväksyminen, mitä se merkitsee? Tänään ne vois huutaa sinulle, Hoosianna, hieno mies ja hieno nainen. Huomenna ne antais Kalossin kuva, että jytinä kävis. Tämmöstä se on maailman suosio. Se on perinpettävää. Perinpettävää. Mutta Kristuksen mielisuosio, se ei petä. Halleluja. Hän hyväksyy omansa. Hän on heidän rinnallaan. Ja kun hänen omillaan on ahdistus, hänelläkin on ahdistus. Hän myötä elää yhdessä lastensa kanssa. Meidän ilomme ja meidän surumme, meidän taistelumme, meidän voittomme.
voittomme ja meidän elämämme. Hän on yhtä meidän kanssamme pyhän hengen voiman kautta. Siihen asti, kun eräänä päivänä hän vetää verhot auki ja sanoo, että puretaan tämä vanha talo nyt pois. Se on niin laho ja kulu jo sota-aikoihin rakennettu toisilla. Puretaan tämä vanha talo. Ja tule sinä asukas nyt sieltä ulos ja mennään kotiin Jumalan luokse. Halleluja. Jeesus. Kyllä on ihana päivä kerran tuntia, että tämä talo puretaan. Kenestä arvelee, että mulla on kaikki eniten ollut vaivaa tämän uskoelämän aikana? Mitä sä arvelet? Kenestä täällä Suomessa? Mitä sä arvelet? Et kenestä mulla on eniten ollut vaivaa, tuosta rouvasta vai saarnaajista vai kenestä? Näin on. Kyllä minä muitten kanssa pärjään, kun mä vaan pärjään tämän talonrähäjän kanssa. Tää on semmonen, joka haluaisi vaan aina omaa remonttia. Mutta eräänä päivänä Niilo astui ulos tästä talosta. Se jää tonne noin, jos mulla on aikaa siinä. Ja tottahan mulla silloin aikaa. Mä vilkasen sitä ja katselen, että tuolla se Niilo on. Ja nauran. Tommosessa talossa, kun minä olen asunut vuosikymmen. No, kiitos nyt kuitenkin siitä ajasta, kun sinussa asuin. Nyt minä jätän sinut ikuisesti. Hyvästi nyt, vanha Niilo. Ne vie sinut kohta pois. Tuolla on jo valmistettu ruumisarkku. Ne vie sinut tuonne hautuumaalle. Älä sitten hämmästy, sillä tulee joukko matoja. Ne tulee sun päälle, niin kuin puna-armeija aikoinaan itärajalla. Ole rauhallinen vaan siellä. Pian sinä olet mennyt madon sun kautta ja sitten sinä olet maaksi jälleen tullut. Hyvästi nyt. Ja kotiin Jumalan luokse. Uuden kirkastetun ylös nousemus ruumiiseen. Ei missä ei ole enää vajaata, koska Raamattu sanoo, että kaikki entinen on mennyt. Ja kaikki on tullut uudeksi. Ja kun vielä menee vähän aikaa eteenpäin ja tuhatvuotinen valtakuntakin kiirehtää siinä, vaan se menee vaan niin kuin katkan lento tuosta yli. Jumala luo uudet taivaat ja uudet maat, missä vanhurskaus asuu. Ja entiset ei enää mieleenkään muistu. Tätä on pelastetun ihmisen elämä. Halleluja! Miellyttääkö sinua? Tule. Jos ei, niin mene tietäs. Mene kaiken maailman teitä, jos ei miellytä. Mene orjan tappura ja ohdakkeiden sekaan ja kävele siellä. Niin kuin Aadam ja Eeva lankeemuksensa jälkeen. Ajattele, miten suloista niillä oli siellä paratiisissa noin 80-90 vuotta. Ai, miten se on ollut suloista. Aamulla herätä paratiisissa virtojen rantamilla kuulla lintujen laulua, ylistystä. Suloista lorinaa ja sorinaa siellä neljässä purossa ja virrassa. Oi, mikä lepo ja mikä rauha. Mutta sitten kun tuli se päivä, jolloin ne eivät hyväksyneet enää Jumalan suunnitelmia semmoisena kuin Jumala on tarkoittanut. Ja kun ne paratiisin alueelta lähtivät pois. Ja Jumala sanoi, että maa on kasvava orjan tappuroita ja ohdakkeita sinulle. Ja sinun on sitä viljeltävä otsasi hiessä. Niin minä olen aivan kuin näkemässä, kun Aadam ja Eeva lähtevät sieltä. Ehkä ne hakee toisistaan turvaa ja pitää toisistensa kädestä kiinni. Ne lähtee poispäin suloisesta kodistaan, paratiisin ihanuudesta. Ja vastaan tulee orjan tappuroita ja ohdakkeita polulla ja tiellä. Voi olla, että Eeva sanoi Aadamille, että Aadam, pysähdytään vähän. Mikä sinun tuli? Kuule minun jalkapohjani pistää. Ja katsotaan, niin siellä on jo orjan tappurat ja ohdakkeet pistää siellä. Aadam yrittää nyppiä niitä pois. Ja taas jatketaan matkaa.
Ja syntinen sukukunta on jatkanut tätä matkaa jo lähes 6000 vuotta. Ja minä uskon, jokainen on kokenut, miten orjan tappurat ja ohdakkeet ovat pistäneet matkamiestä. Mutta oimintien toisenlaista on pelastettu ihmisen tie. Meillä on päämäärä, koti, taivas, tulevaisuus, uusi maa Jumalan luona. Ja hän tietää sen, koska hän on syntynyt Jumalan hengestä, niin hän tietää sen, että minä olen Jumalan lapsi. Nyt me nousemme ylös ja kiitämme yhdessä Herraa. Annamme kiitoksen hänelle, joka yksin on sen arvoinen. Jeesus, Jumalan poika. Ja totisesti Herra on meidän kiitoksemme arvoinen, eikö niin? Ei ketään toista Jumalaa hänen rinnalleen. Ei maassa eikä taivaassa. Ei kirkkokunnissa, ei herätysliikkeessä, ei missään. Toista Jumalaa Kristuksen rinnalle. Hän on ainut, missä on syntiselle pakopaikka ja turvapaikka ja lepopaikka. Hän on ainut syntien sovitus ja uuden elämän antaja syntiselle ihmiselle. Hän on ainut, kenelle kuuluu kiitos ja ylistys ja palvonta. Ja nyt me ylistämme Herraa. Aivan vapaasti. Halleluja. Herra, me ylistämme sinun suurta nimiäsi. Oo, sinun kunnioitettava ja peljättävä nimiäsi, Herra. Me ylistämme, Jeesus. Herra, minä rakastan sinua, Jeesus. Minä rakastan sinua, Jumalan poika. Minä kiitän sinua, Jeesus, että olet katsonut minut arvolliseksi iankaikkiseen elämään. Olet antanut minun syntini anteeksi ja uudesti synnyttänyt minut Jumalan lapseksi. Olet antanut lahjana pyhän henkesi. Herra, minä tiedän, että minä olen sinun. Oo, minä tiedän sen sinun sanastasi ja sinun hengestäsi. Jeesus, minä rakastan sinua. Jeesus, minä ylistän sinua yhdessä ystävieni kanssa tänä päivänä, että sinä olet lahjoittanut iankaikkisen elämän jokaiselle, joka uskoo sinuun. Sinä olet antanut uuden mielen, uuden sydämen, uuden hengen, uudet sanat, kaiken sinä olet luonut uudeksi. Jeesus Kristus, ja kerran meillä on uusi ylösnousemusruumiskin, kirkastettu ylösnousemusruumis. Oo Jeesus, kiitos sinulle. Kiitos Jeesus tänä iltana pyhän hengen parantavasta voimasta. Kiitos Herrat, nämä ihmiset kokee tänä iltana Jeesus sinun ylösnousemusvoimasi. Ja sairauden valto ja pimeyden voimien. Jeesus Kristus on sinun nimessäsi tänä iltana hellitettävä otteensa. Ja nämä heikot savimajat saavat kokea Jumalan voiman ja Jumalan voistelun. Minä kiitän Jeesus pyhän henkesi läsnäolosta, pyhän henkesi parantavasta voimasta, Jeesus. Minä kiitän sinua nyt. Ja jos elämää suot tulevinakin päivinä, Herra, kiitos siitä, mitä teet tänä iltana haavojesi tähden ylösnousemusvoimassasi, Jumalan ainosyntyinen poika. Amen. Tässä kun ystävät vielä sydämessään palvovat Jeesusta, minä pyydän kysyä sinulta, haluatko sinä tänä iltana uudesti syntyä ylhäältä Jumalan lapseksi ja vastaanottaa Jeesus Kristus sinun omaan elämääsi ainoaksi vapahtajaksi ja pelastajaksi ja seurata Jeesusta loppuelämäsi ajan. Jos sinä nyt haluat tehdä ratkaisun, luovuttaa pieni elämäsi Jeesukselle ja toivot, että muistamme rukouksin, niin saat koottaa vaikka käteesi merkkinä, että rukoilkaa, minä haluan pelastua tänä iltana. Oliko siellä joukossa ystäviä?
joilla ei ole pelastusvarmuutta, ja sinä haluat sen kokea tänä iltana, niin saat nostaa kätesi merkkinä ja muistamme rukouksi. Jeesus, siunatkoon siellä sinua nuori mies ja siellä sinua nuori mies ja täällä sinua rouva. Ja siellä Jeesus, siunatkoon siellä ja täällä ja siellä ja siellä ja siellä, siellä. Merkillinen ilmiö ollut viime aikoina. Nuoret miehet ovat alkaneet tulla uskoon. Nokialla kun olimme torstai-iltana, siinä se puhuja lavan etu, melkein päästä päähän rinta rinnan. Suurin osa oli nuoria, terveitä miehiä. Ei tulleet sairautensa tähden, vaan etsimään Jeesusta pelastajana. Oli siinä joku neitonenkin ja pari-kolme vanhempaa ihmistä, mutta etupäässä nuoria. Eräskin nuori, fiksu, oppinut mies, Porista asti oli tullut Nokialle vain sen tähden pelastuakseen. Jeesus, teitä nuoret miehet siunatkoon, ja onhan täällä muitakin. Jeesus, jokaista siunatkoon. Me teemme nyt näin, että sinua voitaisiin auttaa. Jokaiselle annetaan vielä lahjaksi tuolta pieni kirja ja ensohjeita vasta kääntyneille semmoinen, jos on vain Raamatun paikkoja. Ja jokaista tervehditään ihan kädestä pitäen sitten. Niin tulkaa kaikki, joilla ei ole pelastusvarmuutta tähän etuosaan, niin minä rukoilen tässä kaikkien puolesta yhtä aikaa. Ja sitten jos niissä on sellaisia, jotka haluavat olla vielä rukousjonoihin, niin ne pääsee aina ensimmäisenä, jotka etsivät pelastusta, jos ne haluaa sitten vielä jonoihin tulla. Niillä on aina joka kokouksessa se etuoikeus. Mutta nyt kaikki, joilla ei ole pelastusvarmuutta, tulkaa tähän. Kaikki, jotka nostitte kätenne, ja siellä on monta, joka ei vielä äsken nostanut kättä, seisokaa tässä. Ja, mutta sinulla ei ole pelastusvarmuutta, niin tule tänne. Sinä tiedät, oletko uudesti syntynyt vai ei. Sinä tiedät sen varmasti, sinä sen tiedät. Ja jos et ole, niin tule tänne ja tänään se ihme tapahtuu. Katsokaa nytkin tätä joukkoa. Nuoria ihmisiä, kaikki. Kaikki nuoria ihmisiä. Me olemme odottaneet, kun tämä herätys alkoi niin rajuna ja miten valtavalla voimalla se on mennyt eteenpäin. Että 10 000 on tehnyt ratkaisun. Nyt näyttää tulevan aika, jolloin nuoret alkavat etsimään Herraa. Tässä tämä joukko, nämä on kaikki nuoria. Kaikki, joku on pikkasen jo keski-iässä, mutta kaikki muut nuoria. Oo, mitä Jumala voikaan, kuulkaa teidän kauttanne tehdä tulevina päivinä. Kun hän täyttää voimalla ja täyttää väkevyydellä. Oi, kiitos Herralle. Siellä oli vielä joku, jolla ei ole pelastusvarmuutta. Tule nopeasti ja rukoillaan sitten sinunkin puolesta. Tässä samassa se nyt käy. Tule nyt, se on parempi tulla nyt, eli kun ajatellaan sitä loppupään rukousjonua. Parempi sinun nyt tulla, jos siellä vielä joku oli. Niin kuin onkin, mutta sinulta vaan puuttuu se rohkeus. Jeesus, siunatkoon siellä. Mihinkä te vanhempi väki aiotte mennä? Mihin te vanhempi väki aiotte mennä? Teillä, jolla vuosikymmenien synni painaa harteita ja omaa tuntoa, miten sinä aiot selviytyä sinun synteesi kanssa? Mihin sinä pistät ne? Jollet sinä saa niitä ajassa anteeksi, mihin sinä aiot mennä niiden syntiesi kanssa? Kuule, jos päässäsi on yksikin harmaa hius, jos minä olisin sinun sijassasi, minä kuule tulisin konttimalla pitkin lattiaa Jumalan luokse. Jos sun hiukset olisi harmaantunut ja koko elämän olisi elänyt Jumalan vihollisena, voi järkytyksien järkytys. Nyt te toiset voitte istua ja me rukoilemme näiden rakkaiden puolesta. Tule sinä, Alpo, ja johda rukoukseen tässä meidät yhdessä. Kun sinä olet tähän tullut, niin sinähän olet tullut Jeesuksen luokse, eikö niin? Ja Jeesuksen käsiinhän sinä tahdot jäädä. Hänhän sinun pelastajasi on, enkä minä eikä mikään kirkkokunta, vaan Jeesus Kristus. Hänhän on kuollut ja hänet Jumala on herättänyt kuolleista. Ja sinä saat nyt tänä iltana, olet saanut tulla tällaisen Jeesuksen luokse, joka jo antoi lupauksen
maailman ihmeellisimmän ja väkevimmän lupauksen. Sitä, joka minun tyköni tulee, sitä minä en heitä ulos. Hänen luokseen on tullut kaikenlaista väkeä, heikkoa, epäonnistunutta, suursyntistä, piensyntistä. Ja hän ei ole heittänyt pois, vaan hän on antanut anteeksi. Hän on korjannut ja hän on luonut uutta. Hän on tehnyt vain miljoonille ja miljoonille ja miljoonille ihmisille vain hyvää. Sitä hän teki eläissäänkin. Kukaan löytänyt hänen teoistaan mitään virhettä. Ja hänestä, tuosta Jeesuksesta, minun ja sinun Raamattu sanoo, jokainen, joka uskoo häneen, siis Jeesukseen uskoo, saa kaikki syntinsä anteeksi. Miksi se on näin? Miksi ei syntiään sitten tarvitse uskoa ja yrittää uskoa niitä anteeksi? Jumala tiesi, että sinä et pysty niitä uskomaan. Saatana aina tulee syyttämään sinua, että ei sinun uskosi ole tarpeeksi vahva. Uskomalla häneen Jeesukseen, hänen sijaiskuolemaan sinun edestä, sinä saat kaikki syntisi anteeksi. Jumala ne antaa anteeksi. Hän ne antaa anteeksi. Hänen suunnastaan anteeksi antamus on lähtöisin, eikä täältä maasta päin se ole lähtöisin. Se on ylhäältä päin lähtöisin. Sillä Jumala lähetti poikansa maailmaan pelastamaan. Jumala antoi pojassaan sinullekin anteeksi. Ja nyt se anteeksi antamus astuu voimaan, kun sinä luovutat pienen elämäsi ja sydämesi Jeesukselle.